saapumaan tänne päin. Ensimmäisenä tosiaan Fuksisarja. Seuraavaksi palkitsemme teknisimmän menopelin. Antakaa iso käsi kanepoja jaokseen Ukraina apuvaunulle. Annetaan vielä iso käsi Inkubia joukkueelle. Yleisen sarjan voittaa helvetillinen oravan pyörä. Kiitos oikein paljon kaikille katsojille ja osallistuneille. Kiitos Jujulle, Vaisalalle ja Tikille. Nähdään taas ensi vuonna upeilla ajokeilla. Tää voitto maistuu aivan paremmalta. We have rum again! Pomppaa perkele, kun rommi on loppu! Kumppakin kelpaa. Tiedätkö mitä meidän vatsassa on? Täällä on vähän... kamerin sisäs! Kamera on huono olo, kun kameramies tulee mun vatsaan asti. Tää ei oo edes se sama luottodokteri, johon mä ilmoittauduin.